Huomenta. Se on torstai 18. päivä 7. ja 24 vuosi. Tosiaan Tiia operoitiin eilen aamulla ja kaikki meni hyvin oikeastaan mainiosti. Mutta vähän jalka ei vielä kantanut kunnolla iltapäivällä, niin päätettiin, että on vielä yön siellä sairaalassa tarkkailussa, mutta tänä aamuna pääsee sitten pois. Ja minä olin tässä Maisansalossa toisinkin yön. Sain odotella päätöspuhelua tuonne ilta 6 asti, että jääkö yksi vai ei, vaikka majoitusvuorokaus olisi pitänyt vaihtua kello 14. Kiitos siitä Maisansalolle. Aamuhuollot alkaa olla tehtynä ja nyt vaan sähköt pois ja tyhjennetään nuo vesisäiliöt ja matka kohti Koksaa voi alkaa. Käydään hakemassa rouva kotiin. Jatketaan matkaa. Morjes. Tässä vajaa 10 kilometriä tuolta SFC-paikasta niin Tampereen suuntaan on tämmönen Hämeenniemessä Aunessilta, joka yhdistää Näsijärven ja Kaitaveden. Se on rakennettu vuonna 1898-99. Ja katsotaanpas vähän siltä siltaa lähemmin. Sen pituus on 46,5 metriä, leveys 5 metriä ja vapaa kulku on tuossa alla 19 metriä. Alkaa katsoa vähän lähemmin, että mistä sitä oikein on tuttu. Siltahan on melko massiivisen näköinen, eli graniitista tehty ja verraten lujan näköinen. Ihan tästä päältä päin kun katsotaan, niin ei välttämättä heti selviä, mistä tämä onkaan tuttu. Mutta tältä on kyllä hyvät näkymät. Iso venettä näyttää olevan. Tuossa oli tuommoinen levähyspaikka, missä oli myöskin kesäkahvila, joka tänne varmaan tulee paljon kesäisen porukkaa, etenkin täältä Näsijärven suunnalta. Kalakin taisi olla tuossa. Täältä laiturin suunnalta kun katsellaan, niin siltahan näyttää tutulta, eli tuosta ali uitettiin Piiparisen mopoa. Siellä eli tää liittyy tähän Kuusniemen seikkailuihin. En muista mikä niistä jaksoista olisiko ollut turvetta ja timanttia, mutta siitähän tää silta on tuttu. On iso potski. Pari vähän pienempää. Ei metsien mies, kuinka on voitu? Hyvin voi. Nytkin rupeaa jo kävelykin onnistumaan ja kivutkin on jo hallinnassa, niin eihän tässä mitään hätää ole. Jaa. On varaosat vaihdettu ja kaikki on hyvin mennyt. Nyt tässä kotiutusta odotellessa. No niin, lähdetään kotiin. Tai reissu jatkuu. Nimenomaan. Älä kiihyttele. En kiittele. No niin, näin se on reissu heitetty. Kotipihalla ollaan ja tarkalleen 4 viikkoa tässä taas reissattiin ja 3962 kilometriä tuli plakkariin. Joo, ja tää nyt Lahdesta, kun tuolta Tampereelta tänne, niin minäkin jopa selvisin hyvin. Joo. Ja nyt on uusi nivel lonkassa ja katsotaan miten tästä lähtee eteenpäin, kuntoutus eteenpäin. Pari viikkoa huilitaan ja eiköhän tästä sitten jo Katsotaan. menojalka vipata ja lähdetään uuteen reissuun. Se voi olla niin.
Mutta pidetään vähän aikaa taukoa, tarkkaile kanavaa. Voi olla, että Melkein ulkomaan reissu tässä on tulossa. Loppukesästä tulee vielä yksi reissu. Aina. No niin, moi! Moi moi!